Mä uskon, että jokaisella meillä ihmisellä on valtava määrä potentiaalia, valtavasti kapasiteettia, jota me ei olla hyödynnetty. Älä julkaise sitä videoa. Toi on turhaa, ei kellään kiinnosta. Toi on sitä puhetta, joka mua on viivästyttänyt, joka mua on estänyt jo yli 10 vuotta. Täällä ollaan kauniilla Sevettijärvellä. Tässä kun kävelin, mulla tuli mieleen semmoinen asia, että minkä takia ylipäätään tämän mun YouTube-kanavan perustamisessa on kestänyt näin tolkuttoman pitkään, ainakin vuosikymmenen ajan. Ja mulla tuli semmoinen ajatus, joka on vaikuttanut mun elämään oikeastaan kaikilla mun elämän osa-alueilla. Ja mä uskon, että se vaikuttaa kaikkien ihmisten elämään. Ja se on mun päänsisäinen puhe. Tai ei mun päänsisäinen puhe vaikuta sun elämään, mutta siis tarkoitan, että sun päänsisäinen puhe. Anyway. Se puhe on sellaista, joka on sanonut mulle, että mikä Sami sä oot tekee mitään videoita. Mikä sä oot puhumaan yhtään mistään. Ei kellään kiinnosta. Ei kukaan kato. Älä tee sitä. Toi sisäinen puhe, negatiivinen sisäinen puhe on estänyt mua elämästä sellaista elämää, mitä mä haluan elää. Ja tuo negatiivinen puhe on rajoittanut mua kasvamasta siksi mieheksi, joka mä haluaisin olla tai joka mä voisin olla. Ja tällä kanavalla on kyse juuri tästä. Mä uskon, että jokaisella meillä ihmisellä on valtava määrä potentiaalia, valtavasti kapasiteettia, jota me ei olla hyödynnetty. Ja mä oon matkalla, jossa mä haluan ottaa tuota potentiaalia haltuun. Mä haluan käyttää sitä kapasiteettia, joka mulla on. Ja tämän matkan aikana mä tuun jakaa oppeja, joita mä opin, ajatuksia, oivalluksia, joita saan. Ja ehkä joku katsoja saa oman elämänsä jotain ajatuksia, oivalluksia ja ennen kaikkea rohkeutta alkaa ottaa sitä potentiaalia haltuun, jota sulla on. Ottaa sitä kapasiteettia käyttöön, joka on. Ja hyödyntää niitä mahdollisuuksia, mitä sulta löytyy. Mutta ensimmäinen askel on se, että me tunnistetaan meidän negatiivinen päänsisäinen puhe. Että mä tunnistan sen puheen, joka sanoo mulle, että paina sitä stop-nappulaa. Toi on noloa. Älä julkaise sitä videoa. Toi on turhaa, ei kellään kiinnosta. Toi on sitä puhetta, joka mua on viivästyttänyt, joka mua on estänyt jo yli 10 vuotta. Ja nyt on aika lopettaa. Tunnistetaan se sisäinen puhe, joka rajoittaa meitä ottamasta meidän kapasiteettia käyttöön. Tunnistetaan se ja sanotaan sille puheelle, että turpa kiinni, mua ei kiinnosta. Mä pystyn enempään. Mä en anna sun estää sitä. Lopetetaan itsemme sabotointi. Lopetetaan semmonen puhe, joka rajoittaa meitä. Tervetuloa mukaan. Ota kanava tilaukseen. Tykkää tästä videosta, jos kolahti. Mä luulen, että tästä tulee ihan törkeän hyvä juttu. Nähdään ensi videossa. Moro!